Markkina on saanut avaimet. Tervetuloa Asuntotourille mun Helsingin kämppä. 15. lokakuuta ja täällä on loukut pakattu, koska mä lähden tänään Suomeen. Mä oon siivannut täällä asunnossa kuin hullu ja pakkaillu, järjestellyt kaikkea, jotta mä voin nytten luovuttaa tän. Tänne tulee yksi ihana vuokralainen. Tää Mimmi, joka tulee tänne, on tosi mukavan olonen ja ihanaa, että mä pystyn tarjoamaan hänelle mahdollisuuden tulla nyt Pariisiin kuukaudeksi elelemään. Mulla alkaa nyt tulee kiire lentokentälle, joten mä sanon ciao ja nähdään sitten seuraavan kerran Suomessa. Moi Pete! Ihan samasta kohdasta kuin viime. Aina. Terve, terve. Menikö lento hyvin? Meni ihan sika hyvin. Ja mä luin jotain varmaan 15 kappaletta mun kirjaa. No, tosi kiva. Oi, se on niin ihana olla Suomessa, niin että mulla on hyvä fiilis olla täällä. Jag glömde att vi hade en hund också! Tää on se, minkä mä korjasin. Ai, eli se on toinen, joka on irronnut nyt. Se on toinen. Tää on eri. Siis, tää on se, minkä mä korjasin. Mitä... Kaikissa muissa on mustat ruuvit ja tässä on hopeni, minkä mä korjasin viimeksi. Eli tää on miten toinen, on mahdollista, mun... että tommonen laukku ei kestä normaalia käyttöä? Come on! Är du seriös? Vad håller du på med? Nej! Herregud, vad fina! Wow! Hei oikeesti, voiko olla parempaa vastaanottaa kotona? Viimeksi kun mä tulin, niin täällä ei ollut edes ruisleipää, mikä on niin kuin aina mun ykköstoive. Ja nyt kun mä annoin siitä vähän palautetta, niin täällä on vedetty sitten taas ihan överiksi. Tini on tehnyt makaronilaatikkoa ja nyt se tekee suklaamuffinsia täällä. Oikeesti. Men anteeksi, titta på min outfit. Jag vet. Här hör du tuliainen till familjen från Paris och La Dure. Nej, tina, nu ni måste kolla hur fina jag har valt. Varenda sten har jag valt själv. Nu kolla. Är det en makaron? Jag har alltid velat äta sån här. No niin, nyt on ensimmäinen yö nukuttu täällä Suomessa. Nukuin erittäin makosasti, vaikka sain unta vasta 3:00. Mun unirytmi Ranskassa oli jo vähän kiikun kaakun, ja sit kun kello on täällä vielä tunnin enemmän, niin oli vähän vaikeeta nukahtaa. Mutta tänään mä oon tosi hyvällä fiiliksellä ja on superhyvä energia, koska tähän vlogiin mä ajattelin nyt suoraan liittää asunnon esittelyn. Nimittäin me pakattiin just takaluukku täyteen muuttolaatikoita, mitä mulla oli säilössä vanhemmilla. Ja ollaan matkalla nytten mun Helsingin asunnolle, johon mä vihdoinkin oon saanut avaimet. Eli recapinä, niin mä ostin elokuun puolella reilu 54-öisen kaksion Helsingin keskustasta. Ja avainten luovutus oli lokakuun alussa, mut koska mä en ollut Suomessa, niin mun iskä kävi hakemassa ne. Ja nyt ekaa kertaa mulla on nää avaimet kädessä ja mä pääsen näkemään tän mun Helsinki-kodin ensimmäistä kertaa tän oston jälkeen. Apua! Ei oo todellista! Tää on niin hieno tää mun asunto, herra jumala! Tää on kyllä ihan uskomaton fiilis, tai silleen, että tästä on kuitenkin 2 kuukautta, kun mä tein nämä kaupat, ja sit mä oon elänyt niin omassa Pariisin kuplassa, niin mä en oo ehtinyt ollenkaan edes sisäistää sitä, että mä oon ostanut täältä asunnon. Nyt mä ootan, että iskä tulee, se vei auton parkkiin, ja sit mä kuvaan teille kunnon asuntotourin. Okei, tervetuloa asuntotourille mun Helsingin kämppään. Tästä ensimmäisenä
löytyy aivan ihana super iso eteinen. Tää oli mulle yksi niistä syistä, miksi mä halusin just tän kämpän, koska täällä on niin hyvät niin kuin omat kaikki säännötysratkaisut. Plus, että mä saan tänne koko seinälle vaikka rakennettua vielä jonkun kaapistosysteemin. Tänne mahtuu vaikka mitä. Tähän mahtuu vaikka mitä. Sitten täältä tullaan kylppäriin, joka on myös ihanan iso. Eli täällä on ihanan väriset kaikki kaakelit, LED-peiliä. Tähän saa pesukoneen. Täällä on kans tosi hyvin säilytystilaa ja tää kaappi on unelma. Kattokaa miten syvä tää on. Siis tänne saa mahtuu vaikka mitä. Ja tähänkin laittaa vaikka vielä koukkuja. Sitten tässä on kaksi ovea, eli vasemmalta päästään makkariin ja oikealta olkkari / keittiöön, niin tuotkin voi käydä läpi. Mennään ensin makkariin. Tässä näkyy nyt makkaria. Tää on ihan super iso. Niin tänne mahtuu hyvin iso sänky ja sit mä oon ehkä ajatellut, että mä laittaisin tähän lasiseinän ja pistäisin ton oven kiinni ja tekisin tähän niin kun walk-in closetin. Katsotaan vähän, mihin mulla on sitten energiaa. Mutta katsokaa, miten hauskaa. Täällä on lavuaari. Jonkun mielestä tää saattaisi olla vähän outo juttu, mutta niin kuin tiedätte, mä en ikinä ole tykännyt normaaleista asioista, niin mä olin ihan kikseissä, kun mä näin tän, koska nimenomaan mä voin tehdä tähän nyt jonkun kivan meikkipisteen tai vaikka niin kuin kahvipisteen. Ja täällä on ihan isot ikkunat ja ikkunalaudat ja tästäkin löytyy kahvilaa. Sitten siirrytään olohuoneeseen. Musta on ihanaa, että täällä voi tälleen kävellä ympäri. Ja siis tää on paljon isompi kuin mitä mä muistin, koska tää oli silloin kalustettuna, kun mä tän asunnon ostin. Niin se, miten asunto on kalustettu, vaikuttaa tosi paljon siihen, miltä tila näyttää. Ja täällä oli silloin hirveästi kaikkea, niin mä en tajunnut, että tää on oikeasti näin iso. Siis mähän saan tänne ihan hyvin mahtuu vaikka 6 neliön pöytää ja erikseen jättisohvan ja kaikkea. Mä oon todella tyytyväinen tähän näin. Ja tästä näkyy nyt sitten toisesta kulmasta. Tässä on ihana moderni keittiö, jossa on yksi juttu, mistä mä oon erityisen innoissani. Mennään katsomaan. Ensinnäkin mun unelmien liesituuletin. Siis mä olisin halunnut tämmösenkin Vantaan kämppää, mutta se ei olisi sopinut siihen keittiöön ollenkaan. Ihana samansävyinen hana. Sitten tää on myös ihana juttu, vaikka tää ei ole se top juttu, minkä takia mä tyyli ostin tän asun. No ei, mutta siis että uuni on tällä tasolla, plus että tässä on mikro samassa. Niin säästää tilaa ja on ergonomisempi. Sitten tadaa! Aamiaiskaappi. Siis tästä mä oon unelmoinut mun koko elämän, että mä saan tänne piiloon kaikki blenderit, leivänpaahtimet sun muut. Tohon saa sitten kaikki ihania kuppeja ja kahvitarvikkeita. Normikokoinen astianpesukone. Jääkaappi pakastin. Ja tääkin on kiva, että tässä on vähän niinku tämmönen baaritiski. Niin tähän ehkä mä laitan pari tuolia, jotta sitten voi vaikka kokkailla tässä yhdessä kavereiden kanssa. Ja, tai mä voin kokkailla, tai ei, mies voi kokkailla, mä voin istua tässä jollossa. No niin, tässä oli super pikaisesti tää mun kämppä. Toivottavasti ootte innoissanne näkee sisältöä täältäkin. Me lähdetään nyt suorittamaan tätä muuttoa ja palataan sitten seuraavan videon parissa, joka on muuttovideo. Ja siinä näette sitten, miltä tää näyttää ainakin puoliksi kalustettuna. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa seurata Instagramissa, TikTokissa, YouTubessa, laittaa kommenttia ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!